Moi, mä oon Anku Kuusinen, intoa täynnä oleva opiskelija Aalto-yliopistosta. Mun koulutusalani on energia- ja konetekniikan diplomi-insinööri, tekniikan kandidaatti. Pääaineeksi mä oon valinnut konetekniikan ja sivuaine mekatroniikka. Entiset työkokemukset ja opiskelu on antanut valmiuksia asiakaspalveluun, sopeutumiseen, ongelmanratkaisuun, ihan omilla käsillä työn tekemiseen, ammattilaisten kanssa työn tekemiseen, ammattilaisten auttamiseen ja erilaisiin tietokoneohjelmiin, esim. Python ohjelmointikielen Microsoft-sovelluksiin, ja keväällä tulen vielä käymään CAD 3D-mallinnuskurssin. Yksi tärkeä juttu, mitä mä haluan panostaa tässä, on työturvallisuus. Turvallisuus tarkoittaa sääntöjen, ohjeiden järjen noudattamista. Semmoinen muutamien minuuttien säästäminen ei ole vakavan onnettomuuden aiheuttamisen arvosta tai jonkun työn helpottaminen niiden sääntöjen laiminlyömisen arvosta. Olisi sitten metallipaja, kattotyömaa, päiväkoti, koulu, kauppa, niin mä oon aina pitänyt turvallisuudesta huolta. Asepalveluspanssarivaunu Koppaniassa Paronnummella opetti mulle just tätä. Raskaiden työkoneiden, erilaisten työkalujen, 60 tonnia painavien taistelupanssarivaunujen, erilaisten hydrauliikka- ja paineilmajärjestelmien kanssa työskentely oli meille vähän niin kuin arkipäivää. Ja mä tiedän, kuinka tärkeää se on tehtaissa, teollisuuden huolloissa tai lattiatason tuotannossa. Joten kiitos, kun katsoitte mun hakemuksen läpi. Musta saatte työntekijän, joka tulee hyvällä asenteella ja innolla oppimaan uutta joka päivä ja joka ymmärtää oman alan kokemuksen arvokkuuden. Nähdään kesällä.